ja tervetuloa jälleen suomalaisen puolituntisen pariin. Tänään näemme entistä Neuvostoliittoa käsittelevän sarjan viimeisen osan. Lähdemme tutustumaan kaupunkiin, joka oli reilut 300 vuotta sitten Ruotsin suurin kaupunki, tosin ei pääkaupunki. Vaikka pääkaupunki tämä kaupunki kuitenkin on, nimittäin Latvian pääkaupunki Riika. Latvia oli tunnettu ennen Neuvostoliiton miehitystä toisen maailmansodan aikana rautateollisuudestaan. Ja Neuvostoliiton alaisuudessa Latviassa valmistettiinkin Neuvostoliiton panssarivaunut ja junanvaunut. Mutta Latviassa on muitakin arvokkaita asioita. Esimerkiksi Latvian rannikolta on löydetty vanhin tunnettu eurooppalainen puuveistos, joka kuvaa ihmistä. Tämä veistos on 5000 vuotta vanha ja kieli siitä, että Latviassa on ollut korkeaa kulttuuria jo tuolloin. Tänään Latvia kamppailee suurien ongelmien kanssa. Ruotsalaiset, saksalaiset ja venäläiset ovat jotakuinkin jättäneet maan ja nyt tämä maa on oman suomensukuisen kansansa käsissä. Uuden valtion sysääminen käyntiin ei kuitenkaan ole helppoa, kuten kohta huomaamme. Huolimatta väestöllisistä ja kielellisistä eroista, Baltian mailla on yhteisenä piirteenä levoton historia. Myös Latvia on saanut tuntea, mitä on olla maa läntisen ja itäisen kulttuurin rajoilla. Jo vuosituhannen alkupuolella saksalaiset levittivät kristinuskoa itään. Sen seurauksena perustettiin Riika vuonna 1201. Kaupunki liittyi mahtavaan Hansa-liittoon, jolloin siitä tuli merkittävä kauppakaupunki. Lähes 100-vuotisesta Ruotsin vallasta muistuttaa ruotsalainen portti. Suuren Pohjan sodan jälkeen solmitussa uuden kaupungin rauhassa vuonna 1721 Latvia liitettiin Venäjän keisarikuntaan. Silti vanha Riika on säilyttänyt eurooppalaisen leimansa. Yhä se muistuttaa arkkitehtuuriltaan enemmän vanhoja saksalaisia kuin venäläisiä kaupunkeja. Ensimmäinen maailmansota muutti jälleen asetelmaa. Sodan jälkeisen lyhyen saksalaismiehityksen jälkeen Latvia itsenäistyi vuonna 1918. Syntyi Latvian tasavalta, jonka ensimmäistä hallitusta johti Kaarlis Ulmanis. Näennäisesti kaikki oli kunnossa, kunnes naapurit jälleen päättivät balttien asioista heiltä liiemmin kyselemättä. Elokuussa 1939 Saksa ja Neuvostoliitto allekirjoittivat hyökkäämättömyyssopimuksen, jonka salaisessa lisäpöytäkirjassa Baltia sovittiin kuuluvaksi Neuvostoliiton etupiiriin. Seuraavana vuonna Neuvostoliitto sitten miehitti Baltian, mikä johti hieman myöhemmin Latviankin julistamiseen neuvostotasavallaksi. Vuoden 1990 toukokuussa tilanne muuttui jälleen. Latvian presidentti Gorbunovs luki parlamentissa viestin Neuvostoliiton kansoille ja demokraattisille liikkeille sekä Mihail Gorbatšoville ja maailman valtioiden hallituksille. Latvia julistautui jälleen itsenäiseksi tasavallaksi. Elokuussa 1991 yli vuoden kestäneen epätietoisuuden ja levottomuuksien jälkeen Neuvostoliiton keskushallinto hyväksyi Latvian, kuten myös Liettuan ja Viron itsenäisyyden. Alkoi uusi kappale Baltian historiassa. Maatalousvaltainen Latvia on osa Itä-Euroopan tasankoa. Lähes puolet maasta on metsien peitossa. Valtapuina ovat mänty ja koivu.
Latvian korkein kohta on Liivinmaan keskiylängöllä, vain 312 metriä meren pinnan yläpuolella. Vähän väliä maisemassa pilkahtaa jokin maan 4000 järvestä. Kaiken kaikkiaan vehmas maisema on hyvin kotoisen tuntuinen. Vanhan hansakaupungin Keesiksen ympäristö on tyypillistä maatalousaluetta. Kun Latviasta tehtiin sosialistinen neuvostotasavalta, myös sen maatalous kollektivisoitiin. Nyt tuota sovhoosi- ja kolhoosijärjestelmää ollaan purkamassa. Maata palautetaan yksityisomistukseen ja halukkaat voivat ostaa oman maatilan, totutella jälleen yksityisyrittäjyyteen maanviljelijöiksi, jotka ovat vastuussa maastaan ja tuotteistaan itselleen. Maakauppa on lähtenyt vilkkaasti käyntiin. Hän osti 35 hehtaaria, josta peltoa on 27 hehtaaria. Velkaa kertyi 40 000 ruplaa. Se on maksettava takaisin 8 vuodessa. Jos hän ostaa myös talon, tulee takaisin maksuaikaa vuosi lisää, siis 9 vuodessa 40 000 ruplaa. Mutta joka ei ota riskiä, ei voitakaan, hän toteaa. Kilpailu tulee olemaan kovaa, se on tosiasia. Mutta koska Latviassa on vielä köyhyyttä, puutetta, maataloustuotteista, lihaa ja maitoa tarvitaan aina. Hänen mielestään maatalousalalla ei voi olla mahdottoman kovaa kilpailua vielä aikoihin, mutta myöhemmin kuka tietää. Maan hankinta on rohkea veto, sillä velkasumma on enemmän kuin keskivertotyöläisen koko rahapalkka vastaavalta ajalta. Silti yrittäjiä riittää. Tämä perhe otti 100 000 ruplan lainan 1% korolla ja osti 34 hehtaaria maata. Oma talo on toimivan tilan sydän. Myös heidän suunnitelmissaan on maitokarjan kasvatus. Latviassa ei olla tavallisesti erikoistuttu kovin kapealle alueelle. Kuka maata sitten voi ostaa? Myydäänkö sitä vain latvialaisille vai voivatko esimerkiksi myös maassa asuvat venäläiset ryhtyä yksityisviljelijöiksi? Kansallisuuksien mahdollista ristiriitaa maan hankinnassa nämä uudisraivaajat eivät pidä ongelmana, sillä heidän mielestään maatalous vaatii onnistuakseen niin paljon työtä, sitoo ympäri vuorokauden, että siihen savottaan eivät yhteistilojen työtahtiin tottuneet venäläiset lähde. Aika näyttää. Latvian rikas historia ja huoli nopeasti muuttuvasta ympäristöstä on nostanut väkeä vapaaehtoiseen toimintaan. Usein talkoilla on korjattu jokin historiallinen kohde, kuten kirkko tai tämä Keesisin linna. Joskus kohde taas on vaatimattomampi, kuten tämä vanha kartanon rakennus ympäristöineen. Mutta tässäkin asiassa kansallisuuskysymys tuntuu nousevan esiin. Talkoisiin osallistuu pääasiassa latvialaisia. Venäläisiä puuha ei ainakaan toistaiseksi kiinnosta. Ympäristöasioihin tulisi kuitenkin kaikkien kiinnittää nopeasti huomiota, sillä siksi huonossa jamassa ne ovat tällä hetkellä. Ehkä syystäkin latvialaiset ovat näin jälkikäteen hieman katkeria vuosikymmenten Moskova-johtoiselle keskushallinnolle, jonka päätöksissä ei paikallisiin ympäristöoloihin juuri kiinnitetty huomiota. Esimerkiksi teollisuudesta kelpaa vaikkapa länsirannikolla Ventspilsissä sijaitseva kemian tehdas. Se valmistaa muun muassa ammoniakkia,
rikkihappoa ja fosforilannoitteita. Tehdas on keskellä kaupunkia. Ventspils on merkittävä satamakaupunki. Se on myös öljyn vientisatama. Kaupunkiin tulee öljyputki Neuvostoliiton öljykentiltä. Kun kuljetuskalusto on ikääntynyttä eikä välttämättä enää kovin hyvässä kunnossa, aiheutuu kaupungin läpi kuljetettavista kemikaaleista väestölle vaaratilanteita. Kadulla mielipiteet ongelmien vakavuudesta vaihtelevat. Miesten mielestä kaupunki on melko mukava ja puhdas heidän maansa mittapuun mukaan. Itse he eivät havaitse suuria ekologisia ongelmia. Häly ympäristöasioiden ympärillä on pikemminkin nostettu turhasta. Tietysti ekologisia ongelmia on, mutta ei niin suuria. Esimerkiksi lasten terveyttä kaupungissa ei uhkaa mikään. Hänestä sen sijaan ympäristöongelmat ovat aivan ilmeisiä. Niiden vuoksi hänen lapsensakin on vammainen. Ilma on hyvin likaista, erityisesti siellä, missä on paljon autoja. Siellä on itse asiassa mahdoton hengittää. Kun hän esimerkiksi käy lapsensa kanssa kävelyllä, tulee kävelyn jälkeen päänsärky. Hän puolestaan asuisi täällä mielellään, ellei täällä olisi aina niin paha haju, joka tulee juuri kemian tehtailta. Koska hän asuu kaupungin läpivirtaavan Venta-joen toisella puolella, talon läheltä menee rautatie. Ja kun kaikki ammoniakki, bensiini ja muut kemikaalit kuljetetaan rautateitse, on kaikkialla hirveä haju. Joskus vaunuja on jopa jätetty auki, jolloin kaasut pääsevät suoraan ilmaan. Joskus ammoniakkia ja bensiiniä valuu myös yli kuljetusvaunuista. Myös Latvian ekologit varoittavat jo vakaviksi kasvaneista ympäristöongelmista. Tämä on tyypillinen likaantunut vesialue Väinäjoen suulla. Tällä hetkellä elintärkeä ongelma Latviassa on vesien likaantuminen. Saastumisen parhaita ilmentäjiä ovat levät ja muut kasvit. Merkittävin rehevöitymisen aiheuttaja on fosfori. Puhdistusmenetelmät ovat lievästi sanottuna tehottomia, eikä jäteveden puhdistusjärjestelmää ole saatu vieläkään valmiiksi. Ennen kaikkea Riian asukkaat joutuvat tuntemaan sen nahoissaan. Vesijohtovesikin pitäisi keittää ennen juomista. Muutoin vaarana ovat vakavat tartuntataudit, esimerkiksi maksatulehdus. Jurmala on pikkukaupunki Väinäjoen suulla, aivan pääkaupungin Riian kyljessä. Varjoisat puistokadut ja kilometrien mittaiset upeat hiekkarannat tekivät Jurmalasta aikoinaan yhden Itämeren rannikon kuuluisimmista kylpyläkaupungeista. Se oli varsinainen lomaparatiisi, se eli merestä. Upeat rannat keräävät edelleen tuhansittain auringonpalvojia kaukaa sisämaastakin. Edelleen sen puistokaduille tullaan kuljeskelemaan kuin joskus kauan sitten. Mutta Riian lahdella Itämeri on vakavasti sairas. Meressä on liikettä entistä vähemmän.
Aika ajoin uimarannalle pystytetään uimisen kieltäviä tauluja. Syynä on vaikea ekologinen tilanne, kuten tauluissa todetaan. Syrjemmällä saattaa auringon palvojien vierellä maata puolimätä rantaan ajautunut hylkeen raato. Poikien mielestä Latvian kuuluisin urheilija on Arturs Irve. Hän on hyvä jääkiekkomaalivahti ja ansaitsee pelaamisen NHL:ssä. Irve oli pitkään Neuvostoliiton edustusjoukkueen ykkösmaalivahti. Tie maailman huipulle vaati paljon työtä. Hänen mukanaolonsa joukkueessa oli harvinainen tapaus. Latvialaisista jääkiekkoilijoista hän oli Helmut Balderiksen jälkeen vasta toinen, joka pääsi Neuvostoliiton maajoukkueeseen. Koska latvialaiset asuvat tavallaan syrjässä ja ovat baltteja, tilanne on ollut heille hyvin mutkikas. Irbe pääsi Neuvostoliiton joukkueeseen, kun hän oli vasta 18-vuotias. Silloin hänestä tuntui, että piti olla erityisen hyvät näytöt, jotta Moskovan valmentajat huomasivat urheilijan syrjäseudulta Latviasta. Nyt näiden suurten poliittisten muutosten myötä hänen edessään oli valinta, kumman puolella pelata, kenen maalia vartioida. Joko jäädä Latviaan tai edustaa jatkossakin Neuvostoliiton joukkuetta. Irbelle asia kirkastui tammikuussa vuonna 1991, kun Neuvostoliiton sisäministeriön erikoisjoukot surmasivat Riiassa joukon latvialaisia siviilejä. Irbe ilmoitti välittömästi, ettei halua enää koskaan edustaa Neuvostoliittoa. Mutta vielä vaikeampaan tilanteeseen joutuivat ne latvialaiset nuoret miehet, jotka yllätyksekseen tajusivat, että ilman selityksiä heitä oltiinkin kuljettamassa varusmiespalvelukseen Afganistaniin. Kun ensi kerran sai tietää, että joutuu sinne, se oli shokki. Terveyskorttiin pantiin leima, että kelpaa palvelukseen Afganistanissa. Se oli vaikeaa aikaa. Sitä oli vasta 18-vuotias ja juuri päättänyt koulunsa. Kului kuukausi, kun kutsuttiin armeijaan. Toisaalta ei tiennyt, mitä Afganistanissa oikein oli, kun oli nuori. Toisaalta oli mielenkiintoista saada tietoa, millaista siellä on. Vuonna 1985 Neuvostoliitossa tiedettiin vähän Afganistanista. Oli mahdollista, ettei sieltä palaisi, sillä sieltä tuli jo siihen aikaan sinkkiarkkuja. Ihmiset puhuivat ja huhut liikkuivat. Suurin asia oli äidin tilanne. Äiti ei ikinä uskonut, että hänen poikansa voisi joutua Afganistaniin. Sotilaiden keskinäiset suhteet olivat hyvin vaikeat. Omassa 70 hengen porukassa oli vain 2 latvialaista. Ja kuten sodassa, vaikeissa oloissa ihmisistä tulee esille heidän pahat puolensa. Propaganda teki tehtävänsä. Sanottiin, että venäläiset toivat kulttuurin Latviaan ja vapauttivat sen. Kaiken pani omalle paikalleen kuitenkin vain voima. Latvialaisten rock-yhtyeitten yhteiskonsertti on todellinen tapahtuma.
Vaikka musiikkia kuuntelemaan saapuvat nuoret ovat ylpeitä latvialaisuudestaan, heitä huolestuttaa maan tilanne. He ovat hyvillään, että ovat syntyneet täällä ja että tämä on heidän isänmaansa. Nyt he ovat saaneet toisenlaisen päättäjäjoukon, eräänlaisen korkeimman neuvoston, mutta eivät vielä havaitse mitään erityisiä muutoksia. He voivat ainoastaan laulaa ja siten tuntea olonsa hieman levollisemmiksi. Taloudellista tilannetta nuoret pitävät hyvin vaikeana. Myös ihmisten keskinäisen ymmärryksen puute huolestuttaa. Ihmiset ovat äreitä, juroja toisilleen. He eivät hymyile. Silti on toivoa, että jonakin päivänä kaikki vielä on hyvin. Vanhaa Riikaa vaalitaan huolella ja kunnostetaan mahdollisuuksien mukaan. Sen omaleimaisuudesta ei haluta luopua. Se on osa Latvian historiaa. Ehkä hieman samanlainen kansallistunne on aistittavissa myös Riian musiikkijuhlilla. Siellä näkyy koko Baltian itsenäisyys. Tilaisuus vetää kotimaahan myös aikoinaan syystä tai toisesta maailmalle lähteneitä latvialaisia. Kulkuessa tunnelma on huipussaan. Olo tuntuu hyvin levolliselta ja upea juhla tekee mielen iloiseksi. Tunne on mahtava. Ilon aiheena on itsenäinen Latvia. Onni on niin syvä, että se tuo kyyneleet silmiin. Latvia on jälleen löytänyt itsensä. Syystä voi presidentti Gorbunovs nyökytellä tyytyväisyyttään, sillä elokuussa vuonna 1991 Neuvostoliiton keskushallinto tunnusti virallisesti Latvian jo toista vuotta aiemmin antaman itsenäisyysjulistuksen. Nyt jos koskaan on aika laskea kukkia isänmaalle ja vapaudelle. Tallinnasta Latviaan Riikaan on juuri valmistumaisillaan uusi moottoritie Via Baltica. Kun se on valmis, niin Tallinnasta tuonne Riikaan ja siitä Eurooppaan voi hurauttaa muutamassa tunnissa. Ja tällä hetkellähän Helsingistä pääsee tunnissa kantosiipialuksilla Tallinnaan. Eli tässä voi käydä niin, että kun te muutaman vuoden kuluttua lähdette interreilaamaan tai Euroopan matkalle, niin voitte ihan yhtä hyvin valita reitin Baltian kautta. Tämä ohjelma lähetetään uusintana tiistaina kello 11.30 tällä samalla kanavalla. Ja ensi torstaina on jälleen suomalainen puolituntinen
samaan aikaan 11.30 ja tuolloin lähdemme aivan toiseen ilmansuuntaan. Lähdemme käymään Yhdysvalloissa. Siihen asti näkemiin. France TV.